Every Bite Countsin mahdollistaa pääsponsorimme Happy Angler, maan kattavin kalastusvalikoima. Mercury, parasta perämoottoriosaamista. BKK, Hook Your Dream. Kuivalihakundi, ronskia evästä kalareissuun. Majoituspalveluina toimivat Ruissalon Spa ja Hotelli Kahani. Hyvät katsojat, tervetuloa Every Bite Countsin 4. jaksolle. Nyt starttaa iltapäivä Naantalissa. Aamupäivän hienoin onnistuminen osui CVClle, reilu 9-kiloinen metrihauki ja tällä hetkellä myös koko kilpailun suurin kala. Ja CVC luonnollisesti pitää tämän turvin ison kalan pistettä itsellään. Big Fivessa 2 sentin turvin kärjessä Gator. Haukia on aamupäivästä noussut paraisten jaksoja vähemmän, mutta keskikoko on ollut suurempaa, eli huikeita kaloja saa taas odottaa joka joukkueelta. Team Gator. Kapteenina myös viime kaudelta tuttu Mika Mujunen. Parinaan Ruotsin kovimpia suurhauen kalastajia Alexander Lexell. Team Rapalakin lähtee puoliksi kansainvälisellä joukkueella. Kapteenina on Ville Lohi, aisaparinaan Ruotsin Emma Lindgren. Viime kauden voittajajoukkue Abu Garcia lähtee kisaan päivitetyllä kokoonpanolla. Kipparina koko kansan Antti Heinonen ja parinaan kivenkova Jani Karonen. Team Daivan puikoissa tuttuun tapaan Ville-Matti Blomqvist sekä suurhaukispesialisti Mikko Riekkinen. Team CVC:n kipparina kokenut Mika Mäkelä. Parinaan Ruotsin nuori ja lahjakas suurhaukilupaus Andreas Seger. Team Schwarzonkerin kapteenina viime kauden mestari Jani Haavisto. Parinaan Suomen yksi kuumimmista kilpakalastajista Tomi Tikkanen. Tervetuloa 4. jaksoon. Me lähdettiin liikkeelle. Miksi me lähdettiin? En muista enää. Me piti saada iso kala. Niin, iso kala. Tosiaan lähdettiin ajeleen se reuna. Me saatiin hyvin kalaa, ne on sellaisia 90-siä, jotain vajaa metristäkin löytyi, mutta ei tuntunut, että siellä on ihan semmonen 10 reuna tai muutenkaan iso spotti, niin me lähdettiin vähän ajeleen. Katsotaan mitä nää antaa meille, jätetään tuohon iltaan vielä pari tuntia varaa, että mennään takas ja yritetään sitten kaunistella korttia, jos ei muuta, mutta kyllä kaiken ajan on nyt löytää iso kalaa. Yksi piste pitäisi kaivaa. Kyllä. Äsken kuultiin väliaikatietoa, mitä on mulla joukkueella mennyt ja osalla oli mennyt aika hyvinkin ja 9,12, 9 kiloa, 12 grammaa oli suuri hauki ja kaksi joukkuetta oli saanut viiden pisimmän hauen yhteismitalla niin 4 metriä puhki. Aika kovia tuloksia niin puolen päivää. No, edelleen pysytään siinä suunnitelmasta. Jos nyt edes yksi sellainen tosi iso hauki saataisiin näytille, niin se olisi nyt todella upea juttu. Mutta alue löytyi, missä ne isot kalat nyt on. Kaikki on sinänsä mahdollista ja ei tässä auta muuta kuin tehdä parhaamme ja toivoa tuuriin mukaan vielä. On saumoja päästä pistesijoille tältä päivältä. Yeah, it's going to be interesting to see what the other teams have been doing. Like, I mean, we've seen a couple of boats, but we still have no idea like what they're fishing, what their techniques. So it's going to be interesting to find out. Yeah, when the episodes come out. Yeah. But for now, we just need to focus on doing our thing. Yeah. And filling the paper. So new place, we're also switching things up a bit. So I'm trying the extra paku. In the color live roach, we have been catching some fish on the spoons in this color. So let's just try a bigger bait, get some swimming action to it and see if we can lure them out from the weed lines. It looked like a brood fish. Yep. I wanna grab the meat. I'm gonna go grab it. Let's hope, let's hope. Come on.
Getting ready? Now. Yeah. Yep. Oh shit. Whoa. Whoop. Sorry about that. No. No. Oh fuck. My mistake. Oh. Oh shit. Oh no. Just like I told you that I never miss with the net. So. Oh. So close. Damn it. Oh well. At least they're hitting on the jerk bait. Yeah. So let's just keep hammering. I'm gonna hang myself. It's the extra paku, the live roach color. Bloody hell. Joo. Se on leader touch kala. Mä voin ottaa leader touch, jos leader touch. Ei se oo 60 senttiä. Täällä on tällaista täällä. Tosiaan noista muista meriteistä, niin niitä kymppikaloja nyt on yli 70. Niitä ei enää tule silleen laskettuakaan. Et ennätyshän mulla on se 14,34, metri 30 senttiä. Ja sen lisäksi mulla on 13 puolikas, jonka lisäksi vielä 3 yli 12 kilosta kalaa. Että ne niin kuin muistaa varmasti. Niitä 11 kilosiakin taitaa olla vähän toistakymmentä niistä kympiylityksistä. Ja kyllähän niitä tulee aina silloin tällöin niitä vuosia, ettei ole kymppiä. Esimerkiksi tänä vuonna ei ole vielä tullut kymppiä. Ja viime vuosikin oli vähän nihkeämpi, että kaiken kaikkiaan 3 kymppiä sai mittalaudalle tai vaakaa. Paras vuosi muistaakseni on semmoinen, että oli 12 yli 10 ylitystä ja siinä vuonna oli 2 myös yli 12 kilon ylitystä ja oli muutenkin hyvä vuosi, että tuli ensimmäinen Suomen tuplakymppi itselleni, eli 20 samana päivänä ja oliko se sama numero Ruotsissakin sattui vielä sama, että Ruotsissa taisi olla vielä tupla 11, en ole ihan varma siitä. Mutta ne on semmosia, josta itse tykkää ja arvostaa. You're going with the buster? Yep, that one. Better fish. No, it isn't. It's just my... Might upgrade 5 centimeters. Yeah, that will upgrade us 5 centimeters or so. Okay. Wasn't a better fish, my blades were just running. Well, this one I couldn't miss. No. That went all in. Oh, for sure. That will drop to 60 away. Maybe. Yeah. We have a 62 as lowest. Yeah. It's gonna be 65, 7 something. It is 68. 68. Now it is 69. No, 68 it is. So 5 minutes after lunch is over. 4th episode, first fish, 68 centimeters. That will do it. Nice. That will do it for now. Probably not so long, hopefully. But still, upgrade. Yeah, 6 centimeters or so. Now we're ahead of Gator, Yeah. according to the lunch. Yeah. With a 70 is our smallest. 73, I think. Yeah. Just in case. Right. Is it 80? No. No, it's small. It's small. 77 or something. No. It's a 60. Leader touch. You sure? Okay. Yeah.
Bra. Jättebra. Leikkiäksi paljastetaan jakson lopussa. Onko Gatorilla toiveita järven suhteen? Mä toivon ainakin, että se olisi syvä ja iso, mutta koska me meinattiin, me voitais vähän livekalastaa. Yeah, that's a better fish. You just get the net lead. Yeah. It's, you know, I hooked it so bad. You always say that. Yeah. I'm always pretty much correct on that also. Oh, we'll see. Take it easy. I'm left-handed, so. You just pull it in the net when it's... Ready? Yeah, but it's... Now. Yeah, That's a 90, maybe. It can be. Yeah, it's a 90. Good job, Mika. Yeah, a whole lot better than 5 minutes ago. Oh, Can you step on that one for a second? fuck, we needed that. Up. It's... Is it up? Yeah. 96. Nice. No, wait, was it 97? No, 96. Okay. Nice. Yes, excellent. Oi, nyt pian tulee kala. Ollaan IKH-paikoilla. Katsojat miettii mikä on IKH, niin se on ison kalan heinää. Sitten on PSH:ta, joka on palannut sähköheinä. Ja sitten on PH:ta perusheinää. Ja sitten on myös ihan kaisla. Ihan kaislakin löytyy jo. Onko parempi? On se kortti. On se kortti. On se kortti. Mä otan sen siihen sulle. Ota se sieltä. Täällä. Op. Sama viehe. Sama viehe taas. Glitter Perch McTail V1 Original. Kato. Ai, nyt silmäpuntari heitti vähän 79. Heti 4. jakson alkuun tämmönen 79 senttinen hauki. McTail V1. Sama viehe. Glitter Perch Original. Paddle V2. On se hurja viehe. Oh. Jos eilen oli Square Pusher 14 ihan ylivoimainen, tänään on se. Ei oo toista. Tästä hakee Vaasasta lisää pyrstöä. Joo. Big Fiveissa Gator ottaa kaulaa entisestään ja ero kakkosena olevaan CVC:hen kasvanut jo 22 senttiä. Myös Wartsonker on tullut mukaan kärkikahinoihin puhkomalla 4 metrin rajan rikki. Mutta kuten ennenkin on huomattu, mitä vaan voi vielä tapahtua. Kyllä nyt lähtee. Mä heitän just siellä vanhalla, josta on lähtenyt maali. Kala! Näet? Iski ohi. Joo, elikkä nyt mulla on käytössä tää Lazy 155 millinen ja värissä Golden Shiner. Ihan älyttömän tykki tällä aurinkoisella kelillä tämmöset peilipintaiset viehet. Toimii vähän niinku spinnerbaitit semmosena reaktiovieheenä, kun sitä kelaa oikein kovaa, niin välähtelee tuolla pitkälle tuolla veden alla se väri. Nyt on kala! Pääliidertatsi siitä. Juu, ot tänne vaan. Nosta ylös. Touch! Hyvä, kiitos. Kiitos. Onks noita kahta nyt?
vastas. Turkulainen korppi. Onpa matala. Hitto kun olisi kirkkaampi vesi. Joo. Tää olisi kyllä makea näköinen paikka. Kirkkaalla vedellä. Keski se lopettaa, mutta ei se lopeta. Are you fishing the spoon? Yep. Spoon man. Spoon man with the roll. Tiny fucker. Couldn't it be like a meter fish? Yeah. Let's just... That's no compliment fish. No. Well, I got the leader at least, so... My wounded hand. Ah, damn. How can I miss it? No! Ah, damn. Can it be the same fish? It runs down there. It could be. Fuck. Oh! We both missed the fish. I put the anchor here, so try it again. Perkele. Nimenomaan. Saatana. Saatana. Fuck! It was a good fish. Did you see it? Yep. Yep. Deep breaths and go at it again. I saw it coming. Yeah, I saw. It was an 80 plus at least. It's the same fish. It's somewhere there standing. Yep. I'll put it anchor here. Yep. We're not leaving until we get it. We've been dropping 3 fish in a row in the same spot. Yep. God damn. God damn it. Need to get our shit together. Yeah. Oh, again! No. I'm falling apart here. Oh, first we're with the net, then. Why aren't they taking it? It's come fast and. Yep. They're just slamming it. It's small. Tackle it with pitties in his mouth. So I don't know what the hell is going on. I'm sleeping here. They come so fast I can do nothing. Yep. There are another one. It's a smaller one though. Can it be approved? No. Nope. No. Let go. Let it go. Yes. Let it go. Let's put the gills back out. I can handle this anymore. Whew. I think we should go a little bit up Yep. there and try that and then come back here. Yep. Because it seems to be active fish here. I need to do something for the film in Finnish here, so. Yep. Slack two. That was a pike. Joo, hauen kalastusasioista vielä, kun tässä nyt sen äärellä ollaan. Was a fucking 90 fish. Yeah, that was a big one. Yep, it was. Fuck. Followed all the way into the boat. He did. Joutuu keräilemään hetken aikaa, oli ihan hyvä kala. Oi! This is over meter fish. I see it. Over meter fish. They are here. I let the spot lock be. They moved down to this weed from that weed since the wind is pushing here. Yeah, that one was. That was over meter. Really slowly.
really slowly coming behind. Oh my god, those two fishes. Big one. Yep. Nice one. I'm retrieving fast as fuck. Keep it pressure. Boat is spot locked. This is a good one. Yep. I'm taking it from the back. Should I come there too? Yeah. No, just keep pressure. It's okay. He swims along. Yeah, I can't see your landing there. Now you see it. This is a good one. Oi, oi, oi. Okay. Straight, we take it straight up. Yeah. Are you ready? Yeah, I'm ready. But I can't see it yet. Yeah, it's a big one. Take it. I can't see it. It's on the boat. Yeah, there is. We don't gonna leave this spot. We keep on hammering fucking this. We're gonna get a couple of meter fish here. Yep. We'll go down and we go up, and we go down and we go up. Yeah, yep. yeah. But there's a lot of them. Oh, this one didn't hesitate at all. Like he took it all. Can you wet the board for me? Yeah. Just take a quick one here. They are a little bit biting anyway right now, so we need to really... Yep, and it's behind you. Thank you. Don't do that. Okay. Yep. Yeah, that one is nice. It's chunky. Yeah, it is. They're good looking here. It's not that big, but it's 80. 81 it is. Really important fish here, like 81 centimeters. We can get rid of some of the 60s. We have seen here now like 1 over meter pike, then some high 90 pike, and they are quite slow, but now they are a little bit biting, so we keep on grinding here so for our top 5. This one took like Pixa Junior, retriever color, quite hard, so we put her back. Oof. Mm. Nice, Mikael. Yeah! I don't know how the fuck can we lose that net. Like normally I'm pretty accurate with all that stuff. I don't know either. And nobody noticed it. We only have 3 people in the boat. I think it must have been when we released it or measuring it or something. That's why I think it's important to catch a lot of fish. Yeah. Because that point is so... You get 1 point for most fish also. Yes. So that is really and important. if it's a tie, because there's only 2 points per day. If it's a tie, then the one with the most fish wins. Nyt on pum. Nyt ei pääse kortille. Ainakin se on ottanut kanssa. Mä tuon sen siihen. Ei! Voi! Ei! Saatana! Nyt itkun kyyneleet. Ei! Mitä se Roki huutaa aina? Ei, se on tossa! Se on tossa! Joo, ei se auta. Et sä saa liimattua? En saa. Roki huutaa aina. Adrian! Joo, just Adrian! Niin katsotaan nyt. Oliko sulla vielä 1 pelan pyrsty? No se menee nyt. Ai. Yllättäen niitä löytyy aina lisää niitä pyrstöjä kun tuhoutuu. Aika monta kalaa kerittiin saada, aika hyviäkin kaloja, mutta nyt se meni. Se mikä on hyvä tässä McTail-vieheessä, että on hyvin monipuolinen viehe. Se niin ei pelkästään ole tämmönen lapiopyrstö. Mä oon liimannut tän lapiopyrstön, ne myydään tämmöisenä tuplapakkauksena, mutta tähän samaan vieheeseen täällä on tämmönen
ruuvi sisällä. Ja tuohon ruuviin voi kiinnittää periaatteessa minkälaisia pyrstöjä tahansa. Tämä McTail-viehe on sellaisenaan, se tulee pienellä sirppipyrstöllä, että tämä on jerkkiviehe. Mutta lisäämällä tuollaisen lapion siihen, siitä saa tehtyä helposti semmoisen shaddymaisen uinnin, eli se keinuttaa koko runkoa. Tai jos haluaa, niin pystyy laittamaan tämmöisen Schwarzonkerin Big Tailin, jolla sä saat tuollaisen ison sirppipyrstömäisen hahmon, joka on tappava tehokas varsinkin viileässä vedessä, alkukausi, loppukausi. Hyvin monipuolinen viehe ja näillä lisäpyrstöillä ja tämmöisillä kumivaihtoehtoilla voi tehdä tästä yhdestä ja samasta vieheestä aika paljon eri tyyppisiä vieheitä. Ei tarvi olla pakin täydeltä enää kameetta mukana. Onko liideltät? Okei. Monennäköistä ollaan kokeiltu ja oikean uistimen löytäminen on ollut aika vaikea tänään ja samanlaiset kalapaikat ei toimi toisaalla ja tää on vähän haastavampi päivä tällä alueella, missä me ollaan kalastamassa. Mikäli oikean uistimen löytäminen tuntuu sinustakin joskus haastavalta, muista, että pääyhteistyökumppanimme Happy Anglerin valikoimasta löytyy kampanjahinnoin jaksoilla nähtäviä tuotteita, vieheitä ja paljon muuta. Klikkaa siis itsesi sivulle happyangler.fi. Tulostaululla ei suuria muutoksia, paitsi että CVC parantanut hieman tulostaan ja kaventanut eroaan Gatoriin. Huomioitavaa myös, että Schwarzonkerilla vielä 2 65-senttistä haukea, joten pienilläkin parannuksilla tulos nousee nopeaan. Ei oikeesti, hei. Mun katkee kohta verisuoni päässä. Ei kolina, se on ihan tässä lähellä venettä. Ei saanut leuoille toikaan. Tässä tulee kohta pääsee itku tästä. Niin pääsee, ei kun ihan oikeesti pääsee. Ihan oikeesti pääsee ja... Tää mesta on täynnä niitä. Joo. Heti kun se penkka alkaa. Joo. Ei saisi kiroilla, mutta nyt on pakko. Tuli vauhdilla sivusta, kierähti tuossa. Ei jotenkin osunut kunnolla. Nyt mä teen semmoisen kikan, että mä laitan tän punaisen. Tuossa sirpissä on nyt joku. Ne ei osu siihen kunnollisesti. Se tuli kyllä vauhdilla kimppuun. Ei mitään pystynyt taas tekemään. Ihan täydellinen hutasu. Sanotaan näin, että jos noin... No, toiveajattelu, mutta jos noin kaikki paremmat olisi tullut ylös, niin tää olisi ollut huippupäivä. Niinpä. Niin. Mutta, vieläkin on aikaa korjata tilanne. Joka kerta kun me ollaan tuossa penkassa, niin on ollut joka ikinen kerta isomman kalan chance. Niin, että semmosia kaloja, joilla menisi 4 metriä rikkiä heittämällä. Joo. Ui!
Se tuli tuo veneen alta aivan täysillä. Se ei ota äkkiä ainakin livertatsi. No. Se on mittakala, mutta Älä karkuuta sitten, mutta se on hyvin kiinni. Tarvitko jeesi? Se tuli veneen alta ihan kuin raketti. Joo. Tarvitko jeesi? En tarvi. Kuusi 4. Hyvä. Ai peripäin. Yes. Kalapelistä aina. Arkea. Kyllä ne pienet pysyy. Pienet vaan pysyy. Hirveä ahvejengi tuli taas. Losing again. Oh, yep. Number 10. Got the leader. Joo, nyt löytyi sellainen paikka, missä pitkästä aikaa löytyi rakkolevää. Sitä on tässä oikeastaan etitty jo 2 päivää. Et tässä on nyt ollut vähän semmosia hyvänäköisiä rakkoleväpuskia ja tuossa keskustassakin pikkasen heti tuli pari tapahtumaa ja muutama mittakala. Että kyllä se aina tarvii vähän jotain suojaa ja mun mielestä tommonen rakkoleva on niinku ehkä parasta ja sit se on vähän semmonen niinku terveen veden merkki, että silloin on raikasta hyvää vettä kun on rakkolevää. Semmosia kun löytää, niin sinne vaan uistinta perään. Useimmiten tuottaa tulosta. No, like, I can feel it. It's boom. Can you see it in the road? Ding, it's bouncing. Now I'm stuck in the bottom. Talking. I'm just giving up. This ain't working now. We're catching every fifth. we're catching every fifth. Yeah. And losing the others. So. We need to change that ratio so it's the other way around. We should have numbers on somewhere around. Oh, it's a better. Yep. Yeah, it's a netting fish. Yep. Oh, are you ready? It's coming right up, right up, right up, right up. Grab. Woo! Yep, yep. Again, it was somewhere around here. Just hanging. Yeah. 63. Is it a... It might be. Let's just get this out of the way. It might just be the one we need. One small one that we need. Or is it? Ooh. Ooh. Yeah, I think it can be. Oh. Oppa. Oppa. Don't hoppa. No, oppa. Come on, come on, come on, come on. Put this one in the anchor. So. Coming deep. Yeah. It's actually quite good. Yep. Oof. Didn't feel that good when it Oh, takes. this is stressing me out. I'm going in the other side because the boat is really so much power. No, not yet. No, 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 no. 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 Not yet. Not ready yet. No, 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 no. Oh my god. I don't want to lose. I don't want to lose. Oh, oh come on. No. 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 How can it be so hard to get it up? What? Every time I see the shadow, it spooks. Yeah, like I don't want to tangle it. Yeah. Again. Even though I owe you one, so it's nice that you didn't remember. And it's off. Yep. Woo. Now I think it's approved. It's something Yep. 70s. Yep. 75 or Yep. something like that. Ooh. Thank you. It was a good fight for them small fish.
First it feels like it's very small. Because we're like doing like tick tick tick. Yep. Ah, good. Yeah, it's 80. 80. Exact 80. Oh, Here it is. The Angry Man. the Angry Man Finally. finally filled paper. Yeah. Clock is somewhere around 5, so Yeah. We got like an hour and a half left to fish, so this was just right on time. yeah. Now let's go for some upgrades. Nice thick 80 fish. Yep. Let's find a few more of those. Good looking back, so a couple of these and those 60s off the paper. So it will look good. There he goes. Bye bye. Woohoo! Where do we go? Yes! Oh, well done. Well done. Nyt tultiin takas viimeiset 2 tuntia tästä kisasta. Hinkataan tätä. Tää on pitkä tämmöstä kilometrikaislaa, mistä saatiin nää muutama hyvä päälle 90 kala ja katsotaan mihinkä se riittää. Huomista järveä. Se on tietenkin vaikea sanoa. En usko, että hirveän kauas meitä vietään. Tietenkin siellä on semmosia ilmiselviä vastauksia niin kuin Lohjanjärvi, mutta en jaksa uskoa, että sinne viedään kitumaan. McTail V1 Royal Pike. Kysyn Edi. Selvä. Tomi otti nyt vaihteeksi vähän paremman kalan. 94 senttiä. Siis mä otin taas. Niin taas vähän paremman kalan. Noniin. Hienoja kaloja. Hyvä. Laitetaan takaisin. Yeah, big in, nice one, really good fish. Yeah, you can see there on surface. This is nice one. I see the swirl. Yeah, We're spot locked again. Yeah, Boat will turn, just so you know about it. yeah, this is a good one. Yeah, it is. Nice, Mika. This is a good one. It's better than the other. Yeah, it is for sure. We really need to be. You ready? Yeah, I'm ready. I was born ready, baby. Yeah, I know. Yeah, that one is That's nice. over meter. No, it isn't. It is. No, it isn't. But it's a nice one. Go. I'm moving on. Okay. Yeah, I'm here. Watch out the line on the Yeah, boat. I can't do anything about it. I'm turning the No, boat. no. Now it's coming up. You take it directly. Push it. Yep, that's a fucking meter fish! It's a high 90. Man! And it's chunky as fucking hell. Look at it. And they are Look at the back of it. They are so fucking strong. Look at the back of that fish, man. It was like pulling my fucking rod from the boat. Yeah, I saw it. What the fuck? Oh, we need to keep pace up. Yeah, we're doing this fast. And yeah. Should I switch to the Picture Junior also? I don't have a clue. I tried because since they're biting that one, I have quite hard. If they bite this, I can't hook them. No problem. Oh, look at the back on that one. And go under your head. Wait a moment. Is it yeah. true? Is it true? Yeah. It's 90. There is 91. Okay, 91. Yep. Holy! Look at the belly fat and everything here. That one is a real lunker. I mean 91 and it must fit like over 5. Yeah, at least. I think it's more. Oh my goodness me. What a lunker. Okay, we're kind of getting there. One more nice fish, really fat one.
wide back, really nice belly, super strong fish. It was like pulling my rod under the boat and everything. Luckily we get it up, so this is good for our top 5. Nice, we put her back right away. Nice. Jälleen kertakaikkisen komea ja pulska hauki. CVC nousee tämän turvin kärkeen myös Big Fivessa ja on nyt kiinni päivän molemmissa pisteissä. Tosin kortin pienempiä kaloja kannattaa tutkailla. Schwarzonkerilla edelleen 65-senttinen mukana ja Gatorilla ja CVCllä yhdet reilu 70. Vähän meni reisille tää päivä. Osittain sen takia, kun ei osattu kaloja tartuttaa. Hyvät kisakalat olisi ollut tarjolla. Mutta kaikki ei ollut saatavilla, mutta siinä oli pari, että oli vähän löysää vastaria tai miehet unessa. Ja varmaan päällimmäinen syy, minkä takia tää nyt näyttää vahvasti siltä, että tää menee rumasti sanottuna munilleen. Mutta tällaista kalastus on, kalat ei aina tartu. Ja nyt kun on kisatilanne, niin se kirvelee. Kyllä se on todennäköisempää, että korona tarttuu rokotuksen jälkeen, kun kalat tänään meidän koukkuihin. Kyllä se näin on. Jokainen koosta riippumatta sylkäsee. Näin siinä käy. Kala. Jarru narahti, Mikko. Ei nau. Onks hyvä? Ihan ok. Tää? Ihan ok. Onks haalikala? On. Täällä Vestä sen. On hyvä kala. Oi harava. Jaa! They just flew it's Ville. Niin, oli sanomassa, että tultiin sitten takaisin tähän paikkaan, jos saatiin näitä kaloja. Nyt saadaan taas. No niin, äkkiä irti. Meillä on vielä... Heitä mua pihdillä. 7, 8. Eikö me 8 puukki, Sami? On. 7, 8. Hyvä lisä kortti. That bay looks good. Yep. Fuck me, they're having a party. Why? They're birds. Yeah. Yeah. Net? I don't know. No. Take it. Leader? Yeah. Can it take 73? Measure it just so I know I can continue. No. It's a 71 or something. Oh. Onko? Saattaa olla, vene vähän liikkuu, mutta ota haavi valmiiksi vaan. Ja nyt tulee turhaan helposti, mutta ota haavi, ei sitä tiedä. Tää tulee niin, ei tää voi olla iso. No. Mä en näe mitään, Tulla. Enää kortti yhtä tällaista vailla. Sitten meillä on kyllä
Sitten meillä on kyllä sellainen lappu, että tarvii sanoa kyllä, jos joku se Nyt se sen voittaa, niin sitten hattu päästä. Me ollaan taas kaikkemme annettu. Nyt tuli 4. tällainen 90 kortille. 90 päälle. 92. 92 senttiä. Nieriä. Viimeinen kilpailutunti Naantalissa käynnissä. Ja Schwarzonker kiilaa kärkeen 3 sentin turvin. Jälleen saadaan päivän lopusta todellinen jännitysnäytelmä aikaiseksi. Kaikilla kärkijengeillä vielä 1 70 kortilla, minkä voi helposti parantaa. Now we are doing a new spot, the last spot of the day. A little bit of shade. It's the only shade that I have seen in a while. Sounds like we started. Yeah, but let's try this one, and I think it's like done after that. Yep. We have something like half an hour left, so. Yep. Is it better? You need a net? No, I think it's fine. Yeah, because I think this one is a little bit better. What was the smallest one? 75? Yep. Yeah, we can see what this is. So we got some action on. Let's see what I'm just gonna try to. Well, this is definitely bigger than 75, I think. Oh. Can you give me the net? I can do it myself. Are you sure? Yep. No, not yet. But I can just try to. Whoopa! It swims right in! Woohoo! Yeah, it's actually quite high, 80. It's 88. Oh, really? Yeah. Nice! Nice upgrade! Nice. Salmon Boy is on fire. Viimeinen puolituntinen käyntiin. Ehtiikö Rapala aloittamaan loppukirin? I think it's a bigger one. Oh, it's a really wow. It's close to 90. Whoopa! It seems like it. Yes, please. I was just keeping it in the water, telling those story about my army time. So remembering the youth. Spoonman. Spoonman is here again. It's coming nice and slowly here. Oh, let me know when you want it. Yeah. Oh no! Don't come to the surface. It's the close to meter. Ooh. Oh, don't drop it. Oh, I hate this. No. Oh, it's going. Oh. Every time when it takes too long time, the risk of the unhooking is so big. Don't come to the surface. No. You can take line if you want, but don't come to the surface. Oh, I hate this. Yeah, me too. It's dragging this line. No. No. Stay down. Stay down. Don't come on. It's a really good fish. Now it's coming straight up. Do we have it? Yeah. Ah! Oh. After all, we managed to do it. Oh, good job. There we have it. It's the close to meter. Oh. Whew. It was like kind of watching it. Oh. I'm not quite there that it's a meter, but it's really thick fish. So yep. As you can see from the back. No, it's only 90. Yep. It's only 90 flash. But it's fat. It's a really fat fish. It's only 90, but it's something like 6.5 kilos. Yeah. Kuin varkain, Rapalakin on nyt mukana taistelmassa päivä Big Five -pisteestä.
Drop it, drop it, drop it. Remember it's there? Yep, it's the spinnerbait, you know. That's a lunker. Taking it directly. Spot lock is out. Oh, don't do that. It's it. It's there. Yeah, it's an 85. It can be near 90, I don't know. Yeah, okay, so we see. Fuck it, we are on fire, man. Oh. Oh my god. Comparing to yesterday, what the fuck? Yeah, what happened? Yeah, we're like board is wet. Board is wet. Nice one. They are so fat here. Like 86. 86 it is. Let me see. It was like really close call there. Open the mouth a little bit. Just to be, need to be here a little bit more. There. 86. 86, okay. Okay. This is it. This is it. This is man. 86. 86. Look at the belly of it. Yeah. They are like, what the hell they are eating here? not for those fucking small No, smells. for sure. Okay, I'll put it back. There you go, man. Down to the bottom. That was nice. Super nice strike. Oh my god. Oh, I was that was slime, man. That's a pike. Okay. Oh. Nyt on Naantalin päivä saatu pakettiin, ja tiukan taistelun jälkeen lopulta CVC:lle molemmat pisteet niin Big Fivesta kuin isoimmasta kalasta. Jälleen vaikeissa olosuhteissa 4 joukkuetta ylitti upeasti 4 metrin rajan. Joukkueet eivät siis itse tiedä päivän lopullisia tuloksia tai miten pisteet jakautuvat. Seuraavaksi paljastetaan Lake X. So you think you're gonna know the lake directly when you see it? Yeah. Lake X, tossa tuli. Mikä tää? So the average depth of the lake is 10.4 and the biggest depth is 47 meters. Lake X is... Oh my goodness me. Jaha. Kyröjärvi. Hyriksä. Päästään Kyrdelle. Ai että mä nautin. Tiedätkö sä miksi, Tomi? Joo. No tosi paljon lyhyempi kotiin sitten. Yeah, no problem for us. I probably fished here 20 times. Easy game. Joo. Mä rupean tutkimaan saman tien syvyyskarttaa ja omaa blänejä. Ei muuta kuin kastit vinoon ja nyt lähdetään. We have to do very good if we can manage to beat those. So. But we can do very good. Yeah, I think so. We're not giving up. Nope. We'll beat them old school style. Yeah. We're just hitting those deep spots and hope something Hope for the best. Yeah. We hope for the best. We hope for 2 points today and then we're gonna fucking catch them there. Yeah. And even if we don't get any points today, I'm super happy with the result of today. We did it really good today. Yeah, we really. Thanks, bro. Good job. Now we're going home. Yeah, we do.